olen Helsingin Rautatien torilla tällä hetkellä Penelope-nimisessä ravintolassa. Täällä on Pinkstot, kaupunkiruokafestivaali, metsästyssuunnistus, bileet. Eli tänään minä aion kiertää Helsingissä kaikissa eri ravintoloissa ja syödä siellä semmoset ihan pienet annokset. Ja sä saat katsoa, kun mä syön ne. Joo, eli me ollaan siis tällä hetkellä täällä Penelopessa, eli me tilattiin toi. Ja mä haluan ehdottomasti käydä tuolla. Tuolla wagyu-lihaa, toi mun on ihan pakko saada. Kiinnostelee toi. Mä en tiedä, ehitääks me ottaa nämä kaikki tänään. Mutta tän jälkeen me suunnataan kyllä heti tonne noin. Oikeastaan mua kiinnostaa kyllä ihan nämä kaikki. Se pincho ei ole vielä tullut, mutta mä tilasin mun lempikoktailin. Toi on siis Pornstar Martini, pikku äijä twistillä, spicilla. Helvetin hyvää. Tuo chorizo oli hyvää. Chorizo ja pulpo. Pitäis joskus itsekin tehdä. Ensimmäinen annos saa minulta 3,5/5. Eiku, kyllä se saa 4/5. Tämä oli tosi hyvä startti tälle ruokaseikkailulle. Voisin syödä 20 lisää noita. Pulpo on fucking jees. I love. Lyyli, anna arvosana. 3/5. Voisin syödä uudestaan, mut mä odotan vielä enemmän. Joo, sama. Kyllä mä annan semmonen solid 3,8 tälle. Tää oli hyvä aloitus. Tästä on parempi vaan parantaa. Ja minä annan 2/5 ensöisuudestaan. Oli vähän tommonen sitkeä. Ja vähän ulostemainen. Nyt brasaan. Sitä mitä mä olen odottanut eniten. Minä aion ottaa niistä ainakin 2. Kehtäisinkö ottaa 3? Mä suostun vain ja ainoastaan kirkkohäihin, jos mä pääsen tuomiokirkkoon naimisiin. Mihinkään muuhun kirkkoon en suostu mennä. Minun edessäni on mandariini, giniä, jusua ja paahdettua mandariinia. Tässä meillä on endivejä. Mä oon muutamia kertoja syönyt endivejä, ne on maistunut ihan hirveältä. Tässä meillä on sitä wagyu-lihaa, mitä mä olen himoinnut koko päivän. Katsokaa. Mä oon pettynyt. Mä petyin tohon annokseen, koska tossa toi pohjamöniä oli niin voimakkaan makusta, että ei se wagyu maistunut siinä yhtään. Kelatkaa. Onneksi meillä on vielä toiset tollaset. Mä voin maistaa uudestaan, antaa mun final verdict. Kling kling, kato miten hienoa. Meidän tässä vetää nää kaikki kerrallaan vai yksitellen? Toi on hyvä. Toi on kesäloma mökkisuussa. On kalloa, on semmoista savuisuutta. Silloin kun mä hengailin, olen viettänyt hyvin paljon aikaa tuolla Via Tribunaalissa, joka on tuossa kulman takana. Se pizzeria. Siellä on yksi työntekijä, joka kävi kerran täällä brasassa ja haki täältä noita savustettua oliiveja niin purkilliseen. Ja sitten kun heti kun sillä silmä vältti, niin mä vedin sen koko purkillisen itse. Se oli vaan se, missä mun olivit? Mä vaan, mä en tiedä minne meni. No niin, viimeistä viedään uusi wagyu. Pitäisikö vetää tuo wagyu ihan erikseen tosta? Nyt lähtee molemmat. Kun ei tuo wagyu maistu wagyulta edes, vaikka se vetää tuolle raakana. Ja tää pohja-asia tässä näin on se, joka vie eniten makua. Tää ihme relissi tässä, mikä tää nyt onkaan? No niin, nyt annan arvosanan tälle ruoalle. Mä olen äärimmäisen pettynyt siihen wagyun. Se ei maistunut wagyulta yhtään, vaikka ehkä oli sitä. Se koko kokonaisuus oli ihan... Siis kuvitelkaa leipä, jonka päällä on Big Mac-kastiketta. Se ei maistunut miltään muulta kuin vaan majoneesilta, kurkusalatilta ja ei miltään muulta ja leivältä. Ja se leipä oli semmoista kuivaa koppuraa, se ei ollut semmoista freshly paahdettua just äsken tämmöistä nom-nomi, vaan silleen, että kuvittele leipä, joka on jäänyt paahtimeen silleen pitkäksi ajaksi ja sit sä myöhemmin iltapäivällä tajut ottaa sen sieltä. Siltä se maistuu. Scampi tartar vege. Maistetaan tartaria.
vitriini, teit, tepposet. Vähän on mennyt nyt niinku elementit vituralleen tässä. Joo, nyt tulee nopea arvostelu. Tartar 2-5. Se on ihan ok. Liian vähän Maldonia, vähän enemmän Maldonia päälle. Kaikki hyvin. Skrampi. Paras tähän mennessä kaikista. Ei ees oo. Kyllä mä tykkäsin edelleen siitä pulposta eniten. Skampi 4-5. Tartarista puuttu suola. Gratinoitu orsteri. Mä syön nyt 10, jos on hyvin. Ei tää siis mitään halvinta hupia ole, että miettii, että tää on 17 euroa. Okei, tähän tulee vielä yksi pieni annos. Mut silleen on tää nyt aika tourist reissu. Tää on kampasimpukkaa, tää on selleriä, tää on katkarapua, tää on tartaria. Mä veikkaan, että tää on näistä kaikista paras. Maistetaan. Kampasimpukka. Onko tämä mistään kotoisin? Hiukan pyyhekumimainen. Vaatii suolaa. Tämäkin. Gratinerad. Hyvä osteri. Tää oli hyvän makunen osteri. Kyllä. I liked. Tää menee ihan top tieriin. Kakkupala. Nyt meidän pitää käyttäytyä. Olimme saapuneet Imoon. Imo on saanut Michelin tähden 2023 ja minä juuri luulin, että tämä paikka on mennyt konkurssiin. Ei ole. Ihan hyvin näyttää porskuttavan. Täällä on next level huono serviisi. Kukaan ei ole sanonut meille moro. Sitten me tullaan tähän näin. Ja sitten tässä on niinku ihan tälleen ihan siis naurettava tämä presentaatio tässä. Eli tässä on maartisokkaa ja surkeata palvelua. Tuossa on tietysti sitä Pirkan semmoista kashev paprika, semmoinen pieni purkki. Kuvittele patonkenka päälle ja siipaloitu sitä. Mutta se on siis on hyvä se Pirkan kashev homma, mutta tässä näin, niin mitä? Oikeasti se näyttikin siltä, ehkä se on sitä oikeasti. Emo, what the fuck, ihan oikeasti. Maartisokka on aina hyvää, mutta lylleri saa ripulin siitä sitten. Arvoisat ihmiset, nyt mun on pakko sanoa se, että tää Pintox, mä tiedän mitä se ostaa, oli ideana hyvä, mutta teidän toteutus tähän hommaan oli surkea. Se, että me syödään koko päivän seisseitä jotain pieniä patongin palasia, joiden päällä on jotain soosia, niin se ei ole ok, koska se patonki on ensinnäkin liian kovaa ja vähän mysiä. Vähän niin kuin, että kaikki on siis maistuu siltä, että ne on seisseet koko päivän. Sitten on pihistetty täytteissä se kuva siitä brasan vagystä. Se kuvaa, että se on pesto ja paksu slice wagyu. Totuus on se, että siellä on semmoinen A4 ohut paperiviipale sitä lihaa, joka ei maistu yhtään missään. Niin kuin suurimmaksi osaksi nämä jutut, se oli hyvä idea. Se on niin kuin ideana hyvä. Toteutus. Varmasti kaikki, jotka nyt olette katsoneet tämän videon tähän pisteeseen asti, voitte olla samaa mieltä, että nyt ei mennyt ihan nappiin tämä niin kuin suoritus. Ja siis olen hieno helma. Obviously olen hieno helma. Mä ymmärrän hyvän ruoan päällä. Mä ymmärrän, kuinka monimutkaisia nuo jotkut annokset on ollut. Mut sitten kun ne seisoo koko päivän pöydällä, niin ei siinä ole mitään järkeä. Olemme saaneet tarpeeksemme noista pienistä annoksista, jotka eivät täytä tai maistu hyvältä. Okei, ne oli hyviä, mutta you know, you catch the drift. Nyt me mennään ihan johonkin oikeaan ravintolaan, mistä me saadaan ihan oikeaa ruokaa. Ihan oikeaan hintaan. Tässä oli ennen hotelli, kun tuolla se hotelli on, niin vetäsin yhden pojan hartioille, hyppäsin sen hartioille, se vetää kunnon ukemitwistin, lentää selälleen silleen, että mun takaraivo oli ensimmäinen asia, joka osui maahan, ja sitten meidän molempien painot osui putun. Mä pyörryin, sitten mulla tuli kunnon alien head, mä näytin ihan E.T.ltä, sitten mulla soitettiin ambulanssit, ja sen jälkeen ne ei edes päästänyt mua tonne hotellin sisään toipumaan, kun mä sanoin, että antakaa mun tulla sviittiin toipumaan hetkeksi. Siis näin julman ja karun elämä mä oon joutunut niinku elää. Olen saapunut Belge-nimiseen huippuhienoon ravintolaan. Olemme todennäkin tilaamassa täältä simpukoita, ehkä etanoita, ehkä vohveleita.
Me tilattiin täällä simpukat ja mitä tilaa pikku? Siis toi näyttää siltä, että jäkö, kun Rainbowin on niitä vohveleita. Saa S-kaupasta semmosia valmis. Joo, tiiän. Mut mä veikkaan, että toi, mä veikkaan, että toi on laatua. Mut silleen huomaa, miten tää makupaletti kehittyy iän kanssa. Et pikku on vielä siinä makeus edellä. Ja tota... Mut varmaan hyvää. Kyllä mä tota onhan jo maistaa obviously. Mut se tilas vohvelit ja ranskalaiset. Mä oon saanut koko päivän teidän etonoita, niin kyllä mä nyt saan yhden ranskalaisen nauttia. Siis onks tää joku huoneen onnen päivä? Täällä Belgiassakin tää nainen tarjoilija on jotenkin ihan sekasi. Meillä tulee koko ajan väärät tilaukset. Ei saatu kuittia, ei saatu mitään. Tilattiin yhdet perunat, saadaan kahdet perunat. Tilattiin katkarapua, niin ei kun tilattiin juustoa, saadaankin katkarapua. Ja sitten me pyydettiin kuittia, niin sit se vaan silleen, no en mä tiedä mitä sä, en mä tiedä. Mä näyttää oikeelle sen. Mä en oo mitenkään sellainen hieno helma, mutta mä arvostan hyvää palvelua. Lyylärin ihana tommonen kommentteva vohdolla. Kommette cheese juusto vohvelin päällä. Ketä tykkää, jos sä tykkäät mun ruokapornovideoista? Nyt mä otan etanan, herra. If you like it or not, I will eat your snail. Mä otan bulgaarialaisittain tän. No niin, nyt on ruuat syöty ja seuraavaksi alkaakin 5 sekunnin sääntö, mutta tällä kertaa pelissä ei olekaan minä versus Solveig, vaan nyt täällä on tiimit, minä ja Pikku versus Lyylis ja Valdemar. Kukaan meistä ei vaivannut lukemaan ohjeita. Ohjeet on typerille, harjoittelu on vaan typerille. Vallu on selittänyt näitä sääntöjä viimeiset 35 minuuttia. Nyt vaan aloittaa! Saatana! Työttä näitä lue. Me ei lueta. Ihan minun joukkueeseen kuuluu Irene Idänvalo sekä Pikkuboy Pikkuboy. Vastakkaiseen joukkueeseen kuuluu Valdemar Waltziller. Valde Lölde ja Lölde Salde. Kivi, sakset, paperi. First victory! Bruh! P-kirjaimella alkavia eläimiä. Täytyy nyt. Panteri. Puuma. Panda. Pupujussi. Pupu. Possu. Yes! Kaikki! Pupupupu! 5 eri syytä joutua sairaalaan. Noni, aivoinfarkti. Sydänkohtaus. Paniikkikohtaus. Auto-onnettomuus, tikkakisan heitto-onnettomuus, hukkuminen. Juustoja. 5 juustoa. Gruyère, Gouda, Edam, Portsalut, Aura, Sissi. Mikä on Barbie-nuken poikaystävän nimi? Ken. Oikein. Ja peli päättyy. Voitti. Petteri voitti. Mordor.